te olette hukannut vai? Joo. Nähtävästi olette liikenteessä automaattivaihteistolla varustetulla autolla. Se on kauheita, kun ihmiset ajelee, niin kaikena liikenteessä tapahtuu. Ja se on hirveetä. Ja se on kauheita. Turvavyötä. Toinen pitää olla turvavyötä. Kaikki ihmiset luulevat aina, että vyö pitää ihmisen hengen. Joo. Mutta kaiken A ja O on kuitenkin ratin ja kuskin väli. Joo. Mitä tehdä, kun auto lähtee vesiliirtoon? No niin, aivan oikein. Pitää läkätä ratti luiston suuntaan, mutta sitä ennen pitää ottaa hanskalokerosta kartta ja kompassi ja katsoa, missä se luisto on. Ja sitten vaan käyttää ratti sinne oikeaan suuntaan. No niin. No mitä sit seuraavaksi pitää tehdä? Etsitään sieltä jalkatilasta se jarrupoljin, ja jos sitä ei löydy, niin se on kytkin etsitään sieltä jalkatilasta. Jos ei löydy, niin kyseessä automaattinen vaihteinen tai sitten se on varastettu. Kummassakin tapauksessa vaan käännetään sen luisten suuntaan. Niin. Me olemme ystäväni Hannun kanssa tutkineet tätä asiaa. Mielipäinen olemme tulleet siihen tulokseen, että tämä auto, millä me nyt olemme liikenteessä. Olkaa varovaisia avaimien kanssa. Ne saattaa jossain vaiheessa jää sisäpuolelle. Ei siitä kannata hämmästyä, ei herra, koska yleensä äänimies miksaa ja löytää asialle ratkaisun. Ihmet on nuotti vielä. Aivan Tämä mies osti käytetyn auton ja kotia luomatessaan palattuaan tajusi, että tästähän puuttuu ratti. Minä kysyn, tuleeko nyt tippa silmään? Onko teillä koira? Ai on. Hyvä. Ja minkälainen koira teillä niin nähtävästi on? Täällä meillä Amerikassa on kaikki paljon suurempaa. Mulla tulee palkkaa joka räppänästä ja postiluukosta, ja jos laitettaisiin kaikki setelit yhteen pinoon, niin NASAn avaruusjärjestelmä joutuu siis tilapäisesti keskeyttämään. Meillä on myöskin paljon bileitä. Meillä on aina 10 kertaa enemmän bileitä kuin Suomessa. Ja oikeastaan mäkin olen jo jatkuvasti krapulassa, koska niitä bileitä olisi joka päivä siellä, täällä ja myöskin tuolla. Hieman kertoo tästä meidän bileiden suuruuksesta Poolimaljan koko, koska siellä on näitä Poolimaljoja hämmentämässä 6 Typhoon-luokan sukellusvenettä. Tarjouden koko minimipituuskin on 2 metriä 45 senttiä, koska meillähän on aina nämä bileet myöskin driving luokan tasoa ja aina pitää myöskin rekkakuskelle tarjota niin sanotusti face to face. Joo, totta kai sellaisille. Arvonsa täytyy antaa, mutta kerran minulle sattui Washingtonissa. Kerran kävi sellainen juttu. Kerjalainen tuli siihen kysymään, että onko kaikki asiat Washingtonissa välttämättä aivan hyvin. Nimenomaan. Ja minä keksin, sanon hänelle siinä tilanteessa, että ota minulta tämä pieni kasetti. Minä annan CD. Aina paljon enemmän kasetteja kuin monella. Tämä oli Matin ja Tevon kasetti. Joo, tervetuloa. Minä annoin hänelle sen poveen ja hän oli ihmeen tyytyväinen ja kyseli, että mistä tämä tarkoittaa. Meillä Amerikassa on aina paljon paremmat kasetit. Kerron hänelle englanniksi, että tämä tarkoittaa pidä itsessäni huolta. Meillä Amerikassa pidetään aina huolta itsestä ja toisesta ja myöskin asian kuulumattomista ihmisistä. Meillä on aina paljon suurempaa. Yksi asia, mitä minun piti vielä kertoa, kun yksissä bileissä oli Greg Wilsonin kanssa ja hän sanoi, että kuulehan, minä lähden käymään ulkona, I'm going out, kuten amerikkalaiset sanovat. Sitten
5 minuutin päästä lähdin katselemaan, että missä mahtaa Greg olla. No, tehdään nyt Amerikassa, kun on metsää, niin siellä on myöskin puita ja on aina paljon enemmän ja tiheämmin puita ja kuuntelin metsään päin, että Greg, where are you? Missä olet, Greg? Ja sieltä 10 metrin päästä näkyi nenän eteen, sitten kuului pimennosta, että mä oon täällä metsässä paskalla. Minkä takia sinä olet tullut tänne Lontooseen sitten? Olemme kuulleet tässä kaiken näköistä suunnilta. Minkä takia sinä olet täällä Lontoossa nyt? Tällä kertaa. Se oli pieni vahinko hänen, koska Lonto on huomattavasti tämmöinen enemmän pikkupitäjä kuin Washington. Mutta kyllähän se ainakin vaan sieltä kotiakin paljon. No se on varmaan sellainen kyllä, mutta koska minä olen kotiutunut tänne Lontooseen, niin luulisin, että eikö se sinunlaiselle metropoliitille ole kotisivu? No näin on, mutta jos sanotaan niin tällaisetkin asiat, niin kuin Big Ben, niin mulla on 3 kertaa suurempi Big Ben tuossa mun kesämökillä, niin joka muuten on sitten 140 kilometriä. Palatakseni tähän poliittisiin kysymyksiin. Onko se Big Ben vai Lontoon Tower parempi paikka sinulle? Aivan sama, ne löytyy kaikilta multa tuolla kesämökin takapihalta pari kertaa suurempana. Anyway. Kuten Amerikassa sanotaan. No niin, oliko hyvä?